Jikaamalla on tullut ahventa ja nyt mä tässä vähän mennään venepilkkiin. Mulla on täällä kaiku samassa, mulla on kaikuteline tossa noin valmiina. Katsotaas tuolta. Pohjassa näyttäisikin olevan kalaa jonkin verta. Katsotaas. Antaisiko se meille jotain se ahti sieltä. Siellä on. Ei siinä kauaa mennyt. Ehtisin vasta vähän syvyyksiä hakemaan. Ja tosiaan tommosella ei mikään jättikokoinen, mut kuitenkin tollasella kairan pikkujikillä 4-grammanen pää. Taitaa olla tää näin. Luonnollisesti jos ruokakalaksi otetaan, niin kalalta heti taju pois. Siellä vielä niskat nurin ja verestän sen, niin on sitten kala saman tien tapettu, ei jää kärsimään ylimääräistä. No niin, kokeillaan uudestaan. Oi, siellä on tää iso pohja. On iso. Juu. Jättikuha. Tässä on tosiaan tää on myös kuhapaikka. Tosiaan Paraisilla ollaan tällä hetkellä. Lialahden suunnilla. Vähän tää on, kuten meillä on pientä tuulta päällä, niin ei tämä mennä pilkki ihan suoraan mennä alas, kun niin kevyt pilkki ja sitten vähän vene liikkuu. Niin on tällaista sitten välillä. Oi, vittu irti. Oni, ihan irti. Ai ai. Ja irti. Ei, kolmonen oli ei. No, kokeillas. Ai näin pieni paino. Vähän turhan pieni, kattokas. Hauki napannut tai joku vastaava. Siinä on ihan selkeät hampaanjäljet isomman petokala seurauksena. Oi. Oho. Mut se sit kyllä mikäs ihan se on ahvenan väri vai? Joo, kyllä se sit paranee ja pääsee saa niin pieni, että se saatte takaisin. Pohja näyttää. Kaiku näyttää, että pohja olisi ihan täynnä kalaa. No varmaan ahveni sit. Kyllä, näyttää. Ahven parvi, kun ei tässä nyt käynyt tärisyttämässä tota jikin niin ahkeran tahtia. Katsotaan. Mites mä tää osaan laittaa? Tälleen vaan, ihan normi jiki tyyli. Just tolleen, hyvä. Kokeillaan nyt. Ai ja taas. Jaha. Mä oon ainakin innossaan tämmöisestä. Onks ne ihan pohjas? Joo. Ja siellä. Joku vähän taas paremman olone, tai paremman, mutta ruokakalan kokoinen sanotaan. Noin. Thank you.
Oi oi. On tää tällaista näin. Tämmönen pikku kikkavitonen tosiaan, että tommoseen lääkeruiskuun ostanut apteekista ja liimannut se epoksilta ja akvasuralla tähän kiinni, ja jos niitä pitää jossain kassissa, niin sen kun laittaa se sinne, se pysyy siellä, se ei takerru mihinkään, pysyy pilkkivavat nätisti. Mennään ankkuri oikein kunnolla jäällä, niin joudutaan vähän tekemään pieni siirtymä ylöspäin. Mitäs kello mahtaa olla? Mennään kattolle. Niin on, mun puhelin täällä jossain. Tää on niin pienikin, se saa siitä lähteä jatkamaan. Se on semmonen. Noin. Se on jo ihan ahven. Jumala! Ei! Hei! Kiitos kun katsoitte mun videoa, ja näyttöön pitäisi ilmestyä tiiseri mun tämän kesän Lapin reissusta. Käykää katsoa se. Siitä on tulos tämän vuoden puolella vielä täyspitkä versio. Jahka saadaan vähän nopeutettu tätä editointia. Jos tykkäsitte videosta, niin painakaa peukkuu tietty. Tai jos haluatte nähdä vastaavanlaisia videoja lisää, niin tilatkaa mun kanava. Ja jos on ikinä mitään ehdotuksia, jotain mitä haluatte nähdä, tai ihan mitä tahansa kalastusta, perhokalastusta, hikausta, ihan mitä tahansa, niin tilatkaa mun kanava ja laittakaa kommenttiin, niin mä lähden kehittelemään ja kaikki ideat otetaan vastaan. Hei, sen verta vielä. Jos sä haluat seurata vaikka mua Instagramissa, niin Fly Fishing with Max on mun käyttäjänimi siellä. Ja käykää sieltä katteille, siellä on kalastukseen liittyviä valokuvia ja videopätkiä, kaiken näköistä myös luontoon liittyvää, niin ei mitään, hei. Nähdään.